Tervetuloa tutustumaan Liikkeelle verkkopalveluun. Verkkopalvelu on kehitetty Liikkeelle-hankkeessa, joka on ollut käynnissä vuodesta 2008. Hankkeessa yhteistyössä ovat toimineet Heureka ja Kalajoen kaupunki ja siinä on ollut Opetushallituksen rahoitus. Hankkeen tarkoituksena on ollut kehittää opettajille ja kouluyhteisöille verkkopalvelu, joka tarjoaa käytännön työkaluja. Työkaluja ovat muun muassa toimintamalli, erilaisia menetelmiä ja ideoita sekä inspiraatioksi kerättyjä kokemuksia kouluilta ja lisäksi oppimisyhteisölinkki, joka on sosiaalisen median työkaluja hyödyntävä opetustarkoituksiin kehitetty palvelu. Oppimisympäristölinkkiin voivat rekisteröityä kaikki Suomen yläkoulut ja lukiot, ja se on kouluille maksutonta. Jokaisen koulun rekisteröi ensimmäinen koulun opettaja. Kaikki uudet koulut tarkistetaan ylläpidon puolelta, että alustan tietoturva säilyy. Ja saatuaan vahvistuksen koulurekisteröinnilleen voi opettaja sen jälkeen hallinnoida omaa kouluaan, eli kutsua sinne lisää opettajia sekä oppilaita. Kouluja oppimisympäristössä on tällä hetkellä 114 ja käyttäjiä noin 1800. Oppiminen tapahtuu ryhmissä. Tässä on yksi esimerkki Juhani Vuorisen koululta biologian ja muiden oppiaineiden yhteistyössä tehty pönttöprojekti, jossa hyödynnettiin monia linkin mahdollisuuksia, eli mahdollisuus tehdä yhteistyötä eri oppiaineiden välillä ja myös kutsua mukaan koulun ulkopuolisia asiantuntijoita. Eli tässä projektissa opiskelijat rakensi linnunpöntöt, vei ne luontoon, seurasi niiden tapahtumia ja kirjoitti blogia. Ja sen lisäksi asiantuntijoita oli 2 biologiaa, jotka vastasivat opiskelijoiden kysymyksiin. Sosiaalisen median oppimisyhteisöalustalla olevia työkaluja on muun muassa wikit, blogit, kuvat, videot ja erilaisten tiedostojen lisääminen sekä äänestykset. Ja lisäksi käytössä on kartta. Kartta on interaktiivinen paikkatietokartta, johon pystytään lisäämään pisteitä. Pisteille on määritelty valmiiksi erilaisia kategorioita. Myös viivojen tai reittien ja alueiden lisääminen on mahdollista. Kartta-alusta on kehitetty yhteistyössä Paikkaoppi-hankkeen kanssa ja siellä on käytössä myös paikkatietoaineistoja, esimerkiksi vesistöalueista sekä erilaisia taustakarttoja, ilma- ja satelliittikuvia. Kartta-alusta mahdollistaa myös valtakunnallisten projektien tekemisen. Tässä esimerkkinä on Helsingin Lumokin kanssa yhteistyönä tehty ilmanlaatututkimuksen mittaus, joka tehtiin 35 koulussa ympäri Suomea. Tehdyt tulokset kerättiin kartalle ja sieltä löytyy tietoa muun muassa missä keräin on ollut ja tulos ja liitetiedostoina voi olla kuvatiedostoja. Kaikkia karttamerkintöjä, jotka on tietylle käyttäjäryhmille julkaistu, niin pystyy kommentoimaan ja lisäämään tiedostoja. Tässä on yksinkertainen, mutta mielenkiintoinen tapa hyödyntää valokuvagalleriaa ja arkiympäristön tarkkailua. Tämä on kemian tehtävä, jossa on kuvattu kemiallisia tapahtumia kaikkialta arkiympäristöstä ja koottu yhteiseen kuvagalleriaan. Ja lisäksi jokaiseen kuvaan on liitetty selvitys, että mikä on kuvan kemiallinen ilmiö. Oppimisympäristön käyttö tuo lisämahdollisuuksia myös koulujen museo- tai tiedekeskuskäyntien sisältöön. Eli nyt pilotoidaan Heurekassa 3 erilaista ryhmää, joissa ryhmä liittyy Heurekassa olevaan työpajaan tai laboratoriotehtävään ja koulu voi tehdä valmistavia, orientoivia ennakkotehtäviä linkissä tai sitten työpajaan liittyviä syventäviä jälkitehtäviä. Toivottavasti onnistuin lyhyellä esityksellä avaamaan hieman linkin mahdollisuuksia koulumaailmassa ja sen ympärillä.